Tervehdys arvoisat katsojat. Se olisi taas iloinen hetki, kun Temu-paketti saapui tänään. Ja nämä lasithan ei ole tästä Temu-paketin kautta haettu, vaan nämä on ihan kyllä liikkeestä haettu. Mutta hei, siis piti sanomani, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, muistahan tilata kanava, koska kesällä tulee jälleen lisää Temu-paketteja. Ja muista yläpeukuttaa tämä video niin hitokseen. Sekä lisäksi vielä kommentoi videon alle, oletko itse Temun kautta tilannut jotain ja miten on hommat toiminut ja niin edespäin. Mutta asialliset viestit, ne on tässä niinku kiinnostavia, ei epäasialliset. Mutta hei, pitemmittä lässytyksittä, niin lähdetäänpä Temu-paketin pariin, koska sehän tässä nyt eniten kiinnostaa kuitenkin, uskoisin ainakin näin. Eli otetaanko täältä sitten heti ensimmäinen tuote. Ja nyt ei oteta, otetaan tää viimeisenä, tulee liian jännä ensimmäisenä, mutta otetaan tämmönen. Eli tämän hinta on euro 24 senttiä ja tää on tämmönen nukan poistaja, eli vaatteessa kun jää nukkaa, niin tällä saa sen poistettua tai karvoja. Ja tämän hinta tosiaan oli ton euro 24 senttiä. Tulee tarpeeseen kyllä. Tämmöistä mä oon kaivannut ja se tässä on. Ja täällä näkyy olevan niin kuin, montako noita nyt on tossa. Lintas per haer. No joo, tosta nyt ei sitä määrää näy, siinä on just teippi päällä, mutta eiköhän tällä nyt jonkun verran saada aikaiseksi. Ja seuraava jutska tulee sitten täältä, siis toi oli 1,24. Tämmönen rulla. Eli tässä on 50 kappaletta astianpesupyyhkeitä, eli toisin sanoen tuohon keittiöön tämmösiä pyyhkeitä, ja tämän hinta oli 1,68. Toi talouspaperi on omalla tavallaan aika liian kallista tähän toimintaan, niin tässä olisi 50 kappaletta tässä rullassa näitä, ja otan ehkä testin jossain kohti, miten nämä toimii, tai sitten en ota. Siinä on monta erillistä vaihtoehtoa, peräti kaksi. Tuon hinta siis oli 1,68. Ja sitten täällä on tämmöinen rasia. Mikähän tämä on? Tämä, jätän tämäkin viimeiseksi. Noita aletaan elektroniikkaa, niin jätetään ne viimeiset, ettei käydä niitä heti läpi. Sitten täällä on tämmöinen paketti, ja mitähän täällä mahtaisi olla? No varmaan jo arvaattekin, mitä täällä on. Aikaisemmista paketeista nähneenä. Ja tosiaan, täällähän on tämmöiset paljasjalkakengät. Eli näitten hinta oli 14,30 € paljasjalkakengät, koko 44 on näissä. Ja näissä on hyvä mun mielestä näissä Temun kengissä, kun ei tarvitse noita nauhoja sitoa. Että omalla tavalla tällä jutskalla saa ne aika hyvin vedettyä, niin se on kyllä iso plussa näissä Temun kengissä, ja mitä mä oon ostanut, kaikki on ollut kyllä ihan hintansa väärtiä, jos ei vähän enemmänkin. Mutta tosiaan 44 kokoiset miesten nopeasti kuivuvat paljasjalkakengät, kevyet liukumattomat vesikengät, 14,30 €. Eli ei ole kyllä paljasjalkakengillä mikään älyttömän kova hinta. Siis kuten mä sanoin, 14,30 €. Mulla on noit muutamat ollut käytössä ja hyvin on toiminut niin sanotusti. Ja mitäs täällä sitten on? No niin, täällähän on airfryeriin noita paperisia alustoja, niin ei tarvi pestä niin usein airfryeriä. Ja näitten hinta oli, onko tässä nyt 100 kappaletta vai 50? Mun mielestä tässä on 100 kappaletta, niin
Euro 68 senttiä. Nyt ei Tokmanni kyllä pysty kilpailemaan näiden kanssa. Joo, 100 kappaletta. Euro 68 senttiä. Airfryerin tota noin, niin kun valmistaa ruokaa, niin ei tarvitse sitä pestä niin kovin usein. Ja seuraava tuote, ja se oli siis 1,68. Sitten että täällä on 100 kappaletta korvatopseja. Ja näiden hinta oli 79 senttiä. Eli alle eurolla niin 100 kappaletta. Mä en tosin tiedä kyllä mitä nämä kaupassa maksaa, mutta epäisin kyllä, että ei 79 sentillä saa 100 kappaletta, jos ei jossain ihmeitä tapahdu. Noin. Ja sitten täällä on, no jätetään toikin elektroniikka viimeiseksi, no mennään kolme tuommoista tuotetta. Ja sitten nämä. Eli luonnonpampua, hammastikku, luonnonpampu, hinta 79 senttiä. Tässä on varmaan 100 kappaletta. Mä ihmettelisin, jos sen olisi tilannut 100 kappaletta. Mutta joo, en mä nyt ala niitä räknäämään, kyllä niitä varmaan se 100 tuossa on. Ja oliks tää mitään muuta? Ei ollut. No sit menemme tähän elektroniikkapuoleen, mikä teitä kiinnostaa varmasti. Muistakaa yläpeukut, hei. Eli täällähän mulla on sitten toiset vastamelukuulokkeet. Ja nämä on silleen, että näistä pystyy käyttämään myöskin säätelemään näitä ääniä niin sanotusti. Eli langattomat nappikuulokkeet kosketusohjauksella. Eli mullahan on noita käytössä ollut niin katsotaan nyt, miten tämä menee korvaa. Joo. Joo, hyvin menee. Nyt tässä ei ole muuta kuin yksi kappale, vaan tässä lukee langattomat nappikuulokkeet. Kosketusohjaaja, tässä on vain yksi kappale. No, ehkä siinä kuuluu olla vain yksi kappale. Eli tämä on tätäkin muuten testa. Mä en tiedä, onko tässä muuten mikrofoni. Joo, no 2,46 oli tämän hinta. Eli ei tämä nyt hinnallisesti kovin paha ollut. Ilmeisesti tässä joku yksi vaan, koska vaikka monikkomuodosto on kirjoitettu, niin tässä on vain yksi kappale. Koska tässä on laturi tässä, mikä on vaan tähän yhteen. Mutta testataan jossain kohti tätäkin. Eli siinä oli yksi elektroniikka ja sitten jännä juttu. Ja viimeisenä tietysti jännin, kuten näissä on tapana. Ja avataan tämä nyt tosta. Jännä juttu, joo. No. Pahvirasiahan täällä on tietysti jännässä jutussa. Ja. Sitten täällä on joku pidike siihen teipillä. Ja sitten täällä on laturi, johto. Ja sitten itse tuote on täällä. No, onpas tää nyt kenttiä. No niin, täällä. Eli tämähän on siis niin sanottu kamera, minikamera, mikä toimii wifillä. Eli minikamera wifillä toimii. Tän nyt saa sitten mihin haluaa laittaakin kiinni. Ja pystyy tarkkailemaan mitä nyt haluaa tarkkaillakin. Eli tää on mielenkiintoinen juttu tämä. Tällä leikitään tuossa jossain kohti. Otetaan sitten testivideo siitä. Tuosta hommasta. Ja sitten tietysti viimeisin vaan ei vähäisin tuote. Kuten aivan toi nyt en sitten kiinni. Eli sehän oli tämä. Tämä on semmoinen, mitä mä oon miettinyt aina, että olisi kiva, kun olisi itsellä tällainen. Ja nyt sellainen on. Ja hei, hetkinen muuten, no kuulokkeet oli, eikö toi kamera oli siis 7,78 euroa, eli alle 8 euroa oli toi
kamera ja sitten täällä on tää tämmöinen vipstaakkeli. Ennen kuin sanon mikä tämä on, niin arvakkaapa videon alle mikä tämä on. Eli mielenkiintoinen juttu. Tänne patteritkin tuli näköjään mukaan ja mietin, että mistä ne sitten laitetaan, mutta katsotaan se sitten. Otetaan tämäkin varmaan testiin. Eli tämähän on siis nimeltään tämmöinen kuin infrapunalämpömittari. Eli toisin sanoen tällä pistolla pystyy katsoa, mitä missäkin kulmassa on lämmintä ja mistä niin sanotusti tuulee. Ja tämän hinta oli uskomattomat 7,63 €, eli ja patterit vielä mukaan, niin voi sanoa kyllä, että ei ollut hinnalla pilattu, mutta katsotaan sitten, miten tämä toimii tosi käytössä. Ja tämän hinta siis oli tossa, ja kokonais, mäpä luettelen vielä, eli pieni wifi-kamera 778, nukanpoisto, laite 124, 50 rullaa, astianpesupyyhkeitä 168, ja tuossa nukanpuistossa tosiaan olisi varmaan 100 kappaletta siinä on. Ei ole varmaan kuin 50. No, nyt mä sekoilen tässä. Ja sitten hammastikkuja 150 kappaletta tuossa näköjään, 79 €. 100 kappaletta, kaksipäisiä korvapuikkoja, 35 € oli nuo korvapuikot. Infrapuna, lämpömittari 763, langattomat nappikuulokkeet 246, miesten nopeasti kuivat paljasjalkakengät 14.30 ja sitten 100 kappaletta ilmakypsentimen kertakäyttöinen paperivuori. Kokonaishintaa kertyi tälle rojuläjälle 31.53. Eli kyllä tämä edullista on ja muistakaahan kesällä tulee lisää Teemu-videoita ja siihen väliin tulee kaikennäköistä muuta, eli olkaapa aktiivisena kanavalla.